Joskus parisuhteen ulkopuolelta tulevat asiat, kuten huoli lapsesta tai lapsen erityistarpeet, saattaa nousta parisuhteen kysymykseksi. Ikään kuin niin, että jostain ulkopuolelta tulee asia, joka vaikuttaa meihin eri tavalla puolisoina, niin voi aiheuttaa ristiriitaa. Mä tarkoitan sillä sitä, että jompikumpi meistä puolisoista saattaa suhtautua huoleen toimimalla, järjestämällä asioita, toinen lamaantuu. Toinen saattaa tulla kiukkuseksi ja toinen surulliseksi. Ja siinä tilanteessa, kun me ollaan ehkä vähän väsyneitä ja epätietoisia siitä, miten käy, niin voi olla, että me aletaan riidellä siitä erilaisesta tavasta suhtautua siihen lapseen ja siihen meidän vaikeaseen tilanteeseen. Toki silloin, kun ollaan väsyneitä ja huolissamme, niin kaikki tällaiset asiat, kuten tapa suhtautua huoleen, niin korostuu. Ja itselle pitäisi olla aika armollinen. Parhaimmillaan turvallinen ja hyvä parisuhde voi olla mieletön voimavara perheessä silloin, kun lapsi sairastaa. Meidän täytyisi osata katsella sitä sairautta yhteisenä asiana ikään kuin samalta puolelta pöytää.